Allora. Toi mi va Samsung Laser tulostin ML1510 suttaa kurva paperireunoja. Voi voi, suttaa sitä hommaa. Oh, pannaan se tonne, vittu kun täällä on ahdasta perkä, kun täällä ei ole missään mitään vitun kunnon pöytääkään. Pitäisikö se tohon laittaa? Tohon saada mahtuu jotenkin ja tämmösiä. Mutta lähdetään sit touhuamaan. Tossa se on sitä vittu. Kun ei muuta voi. Perkele, tähänkin joutuu tutustuu. Oh, kerta, se on ensimmäinen. Mitenkään tää toimii? Joo. Kasetti tuli sieltä, saatana. Näyttää olevan ihan ok. Pitääkö mennä saatana syvemmälle? Syvemmälle sitten tonne noin. Zoomataan saatana. Tää pitäis melkein saatana puhalluttaa. Puhalluttaa sitten juu. Varmaan itsekin pitäis välillä puhalluttaa johonkin. Puhaltaa johonkin mittariin välillä joo. Johto oli tossa. Ja tosta piti tulla suora virta. Ja kaipa Windowsista tunnistaa tuota, sitten haetaan ajurit sitten netistä ja tän tämmösiä. Tässä on se toinen projekti kans. Oli jo melkein menossa romukoppaa, mutta saatana. Toi osa on rikki. Ja mä en muista, Dionis tää on, niin näitä löytyy tuota vielä jostain, niin täytyy kasata vielä kerran tosissaan tää. Kerran vielä. Ja taisi lentää kotelut helvettiin jo. Se oli joku Nvidian kortti GT6600. 600 joo. Pro-kortti vielä. Niin. Mutta katsotaan ja ihmetellään. Tässä näin. Joo, ja sitten tosissaan niin perkele kun on vähän. Kerran pari pystyy suhauttaa puhalluspreillä. Palvaton ja taskulamppu. Vittu joo. Ja. Tossa on hyvä. Katsotaan, jos se lähti siellä puhaltamalla. No eihän täällä mitään likaa, saatana näin. Tää on puhdas kuin pulmonen. Pahempiakin nähny. Tää kiiltää ihan puhtauttaan, saatana. Vittu. Joo, ei muuta kuin johdokkiin, saatana. Vähän vois kasettia heilutella. Ei tässä muu auta. On täällä vielä. Täällä on vielä ainetta, juu. Jees. No enpä nyt tiedä sitten. Vika rupes löytyy. Palannut toi tela. Tää liukas pinta. Rikkoutunut. Tossa oli mustaa.
Täällä oli kans niitä. Mä uskallan oikein tuota väkisin pyörittää. Teimme muovina ottaa vituus ja ruostaa itse uutta patruunia, niin tosissaan. Onko se asennuksessa osunut perkele? Väitetty huolimattomasti, kun on niin tossa linjalla toi. Se mitä tässä niinku on tapahtunut? Tossa niinku on. Se on johonkin nyt sitten kyllä raapasut tosta kyllä. Kuinka läheltä tätä pystyy kuvaamaan? Se on tohon osunut. On toi pinta mennyt. Mitä mä tolle nyt voin tehdä? Mutta toi käy kuitenkin mustakin lämpöisenä. Mä en nyt muista ainakin kopiokonekään, mutta katsotaan ainakin noihin vanhempiin tulee virta. Ainakin tulee noihin nastojen päähän. Tonne tulee. Siellä lämmittää jotenkin, mä en tiedä ihan tekniikalla miten toimii, mutta virta tänne tulee kuitenkin. Virta tänne tulee. Joo, en mä tälle pokkoa tehdä yhtään mitään. Voihan mä jotain kokeilla tietenkin, saatana. No tosissaan. Aina ei voi onnistua. Joskus on korjaukset mahdottomia. Joo. Niin tosissaan juu. Pinta. Pintaliitoksella on ihan niin isoja. Mutta siinä näkyy lukukin näköjään. Noin tarvitsisi vaihtaa sitten. Ja. Toi oli toi toinen. Toinen sitten juu. Korttihan oli. N4, joo. No ei tässä muuta. Muuta sitten joo. Tulostimet ja faksit. Mikäs mulla siellä nyt oli? Mulla on täällä joku ihme. Asetetaan oletus tulostimeksi perkele ja sitten. Mistä se nyt tulika? Tulosta testisivu. Pistin tämmöstä sinne. En tiedä kauan kestää. Tuleeko tänne mitään? Joo, se tekee katsotaan jälkeen. Se on se reuna. Ei tuonne voi mitään. Muuten tää on kyllä ihan. Ihan jees. Tällä 8 sekuntia rupii sisällä, että on lämpiä se, mikä sitten niinku kovettaa tai jauheen tämmöseen. Se on vähän lämmin paperi väkeissä. Melkein polttikormi on, että se on 180 astetta tulee. Joo, kyllä pieniä tommosia pisteitä tuoda. No joo, semmoseta. Kiit. Joo. Tämmöstä tottuu. Joo. Se mitään niin. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.